Terve terve, meikäläinen on Tumea HD. Ja pelataan tänään peliä nimeltä. Näette kyllä nimestä. Joka siinä isolla lukee. Agarino ja videostakin huomaa, että tämä on Agarino. Hui. Jelluu heti. Syömässä meitä. Kuka syö oikeasti näin pienen tyypin? Kuka menee tuommoista isompaan päin? Blä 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 blä. Yritin äsken kuvata yhden videon. Meni vähän päin persettä, kun rekordaaminen meni vähän piloilleen. Marssi tulee sieltä. Siellä on kukkeli. Saatana! Äpistä. Tumähän haluaa jotain muuta. On kuvattu. Mä sain 500 skorea, mutta ja sillä pääsin tuonne top 5. Kun siis olin top 10. Tupalla niin koska mä olin 9. Tuolta näkyy niinku oman sijoituksen. Kun sen mä nousin. Plus on 3. Joo, te huomioon. Työtä, niitä on massaa. Otetaan toinen pois tuosta suojasta. Pallokuoleva. No paljon enemmän massaa. Tää on niin hyvin. Joo, meillä on aika samaa verran, että join mainittiin. Nyt menee ihan tarpeeksi hyvin alkuperinnössä kun vielä ollaan. Niin. Joo, toi pääsee karkuun. Toi söis mut ihan helposti. Se sanoo vaan, että nam, et sillä levii. Doge, tuolla toinen doge. Siinä on mulle pikkupallo. Joku sanoo mulle, että siinä on mulle pikkupallo. Toi sanoo, että siinä on mulle pikkupallo. Tossakin on doge. Pikkusen iso doge. Oli. Pikkusen iso doge. Haluaa ja nousta maailman parhaaksi palloksi. Jes, siinä on pikkupallo. Ei, toi oli missattu. Aika missattu tossa. Enkä mä yhdisty. Pujotellaan täällä piikkipallojen seassa. Siellä on Espanja. Ja
Turkki. Ei oo. Mä olin syömässä turkki. Ihan hyvä mä ootte siellä näyttää. Ei varmaan tarvitse syödä tämmöstä pikkupalloa. Tai edes hakkaa. Turkki se on. Otaisiko tiimi? No ei. Miksi? Toi vaan tulee. Sori kun mä puhun liuks. Mitä mä painoin? Mä viitti. Joo, mä sitä jaksan edes ymmärtää. Tuolla on toi joku 00 sulvissa ihan. Tai ihan sulvissa. Mä yritän kerätä. Toi siis mut ihan helposti. Ei noin vaan nyt semmossa. Ei oo totta.